rike kuitenkin. Ja nyt päästään jatkaa sitten KV vaparilla. Siihen pääsee Nättilä hyvin väliin. Hyvin yritys oli siinä pelata poikki kenttä. Ja nyt tullaan semmoista puolittaista ylivoimahyökkäystä. Risteli laukoo ja Risteli kun pääsee laukomaan, niin yleensä jälki on aika lailla jäätävää. Ja niin on tässäkin tapauksessa. Risteli laukaus sieltä KV vaihtoaition edestä menee ylänurkkaan ja näin ensimmäinen maali. Tästä nähdään. Viivasta sitten laukojia tulee kuitenkin tänne KV puolustusalueelle asti. Nyt hyvä syöttö Puolakalta ja Lahti ampuu. Ja näin, 1-1. Siinä Hanna Puolakka näkee hyvin Ainu Lahden täällä vasemmalla ja Lahden laukaus taitaa mennä siinä yläriman kautta sitten rankkojen ankkojen maaliin. Tästä nähdään sitten hidastuksena, hyvin näkee Puolakka siellä Lahden. Lahti laukoo, Brench ei ehdi sitä etukulmaa peittää ja sieltä ylhäältä löytyy tilaa. Tässä vielä toinen kulma, mutta ei mene perille asti. Sitten Risteli. Risteli tulee siitä törmää joukkuekaverin kanssa yhteen. Sitten Lahti. Lahti syöttää loistavasti Hietaselle ja Hietanen takaisin sieltä takatolpalta nostaa 2-1 kotijoukkueelle. 37-28 kotijoukkue johtoon 2-1. Siinä hyvä haasto Lahdelta, ohittaa Beerin ja sitten Rystyltä nostaa semmoisen määrämittaisen. Ja sitten siellä on Hietanen, osuu ilmassa olevan palloon ja Rentsch on siinä. Wikstedt saa pelattua Kylmäluomalle, Kylmäluoma suojaa hyvin ja tulee siihen maalin eteen. Pääsee siitä puoliksi jo Laakson ohi ja sitten pyrkii nostamaan sisään, mutta kääntää liikaa ja näin menee sitten ohi. No, se on käsitelty, sitten pelataan Aho. Nyt löytää Vallenyksen sitä keskeltä. Vallenys ei kuitenkaan palloa saa. Sitten Salmelalta hyvä katko. Salmela laukoo ja maaliin menee. Salmela siinä yksilösuoritus. Ja jos ihan oikein näin, niin taisi osua siinä pikkusen Julia Kaanin mailaa. Ja kääntyi siitä tuohon etukulmaan Rentschin. Mutta katsotaan vielä tästä hidastuksesta näkyykö. Kyllä se taitaa Kaanin mailaan osua. Näkisin siitä, että se kääntyy pikkusen alaspäin. Liian nopeasti sinne ylöspäin. Nyt sitten Ruostila Valleniuksen kautta Aholle. Sitten Aho, Vallenius, Vallenius laukoo. Ja sitten Homi sieltä riparit maalin edestä sisään. Ja näin 4-1, 43-02. Näin sen itse näin. Eli Aho, Vallenius, nopea syöttöketju, Vallenius laukoo. Ja riparit sitten Homin toimesta sisään. Kyllä, Homi siinä Rentschin torjumaan palloa lyömässä sisään ja näin ollaan 4-1. Tilkkala vastaan Kiljunen, nyt tulee sitten Hietanen. Hietanen pysähtyy, kääntyy, kantaa ja sieltä löytyy Aino Lahti. En tiedä, hakiko Hietanen syöttöä, mutta joka tapauksessa Lahti on siellä mailla valmiina ja laittaa taakakulmalta 5-1. Aino Lahden toinen maali tänään, kolmas tehopiste. Tästä nähdään vielä erittäin hyvin. Hietanen lähtee sinne laukoon. Ja sitten Lahti siinä tarkkana mailaa väliin ja lyö pallon, sitten pyrkii laukoon. Siinä ollaan kuitenkin välissä ja nyt tulee sitten 3-1 hyökkäys. Ja näin, kavennus 5-2. Maalin tekijä siinä taitaa olla Kylmäluoma. Kylmäluoma siinä tulee päättäväisesti ja kun tilaa on, niin pääsee laukoon. Ja takakulmaan menee 53-11. Kylmäluoma 5-2. Tässä vielä hidastuksena, ei siinä oikein joukkueen kapteeni ykkösketju sinne sisään. Vermene itse asiassa vaihtoon. Risteli. Ja siinä maalin edessä on Niemelä. Vai onko Niemelä vai onko Kylmäluoma? Katsotaan. Kohta kuullaan kenttäkuulutuksesta. Nähdään hidastuksesta. Niemelä se on. Niemelä siitä Ristelin syötöstä pääsee laittamaan rankkojen ankkojen kolmannen maali. Siinä varmaan tuosta päätykamerasta saadaan hyvälalle. Salmela sen saa, nyt kääntyy Valleen, jos nyt on Valleenyksellä tilaa. Aho laukoo ja maali. Siinä hyvin pelattu, nopea hyökkäys. Tilaa syntyy, Valleen jos siinä arkkitehtinä ja Aho siellä lapa maassa laukoo. Ja se menee aivan sinne ylös, 6-3 tästä nähdään vielä erinomaisesti. Valleen jos syöttää sinne, Aho tiesi kyllä, että pallo sinne tulee. Tai näkee heti, että maalissa asti käy. 6-3 ajassa 58-59 minuutti jäljellä.
Ja Rents luonnollisesti maalilta 58, pois. 58-59-36 maali. Maalin tekijä 36, Tuulia Aho. Ja maalin syöttäjä 20, Mia Wallenius. Maalissa mukana K-City Market, Linnainmaa, Entepa Oy ja Sertum. Jäin kuuntelemaan tuohon kenttäkuulutusta ja peli oli sillä aikaa käynnissä. Ja nyt päästään sitten siihen tilanteeseen, että 59-13. Taitaa olla kylmäluoma, joka nostaa siitä lähietäisyydeltä Laakson ohi. Ja ollaankin yhtäkkiä tilanteessa 6-4. Kun maaleja tulee, niin niitä sitten tulee. Eli siinä erään ei pääse. Rensch on nyt maalilta pois. Aho saa pallon ja laittaa maaliin. 7-4. Tuuli Aho. Ja eiköhän tämä ottelu tuohon viimeistään ratkea. Hyvä nousu rankoilta ankoilta, mutta siinä Tuuli Aho pääsee palloon ennen risteliä ja pääsee nostamaan. KV 7. Maalin tekijä, tyhjän maalin numero 36, Tuuli Aho. Maalissa mukana Entepa Oy ja Serttu. Ei, syöttäjä Ahon maaliin. Ja näin ottelu vihelletään loppuneeksi, tai summeri tuuttaa sen loppuneeksi. 7-4 pisteet tänään KV:lle. Ja näin reilun kahden vuoden tauon jälkeen pisteet KV:lle rankoilta ankoilta. Hyvä vauhtinen ottelu tänään nähty. Se ratkesi ehkä tänään.